Luen Arto Boan hartauskirjasta Avaimet. Viikko 48. Jumalan avulla kykenet mahdottomaan. 2. Samuelin kirja, 22. luku ja 30. jae. Sinun avullasi minä hyökkään rosvojoukkoa vastaan. Jumalani avulla minä ryntään ylitse muurin. Näin Daavid puhui Herralle, kun hän viimeinkin oli päässyt rauhaan maanpaosta, murhayrityksistä ja kuningas Saulin mielivallasta. Daavid joutui elämään paradoksissa. Hänet oli voideltu kuninkaaksi, silti hän eli maanpaossa. Joutui tekeytymään hulluksi ja kuolasi vihollisen portilla saadakseen suojelua. Kutsun saadessaan Daavid oli vain lammaspaimen. Maalaispojan suurin houkutus saattoi olla asemansa luovuttaminen ja vaipuminen itsesääliin. Hän olisi voinut ajatella, minä olen vain paimenpoika, eipä elämästäni taida sen enempää tullakaan. Ympärilläni olevista asioista voin vain päätellä, että Jumala on kääntänyt minulle selkänsä. Voi minua ihmisparkaa. Mutta Daavid ei kuitenkaan alkanut ajatella näin. Hänen uskonsa oli niin vahva, että hän pystyi jättämään koko elämänsä Jumalan haltuun ja sanomaan, tapahtukoon Herra sinun tahtosi. Daavidilla oli useita mahdollisuuksia surmata vainoajansa, kuningas Saul, mutta hän ei suostunut käyttämään tätä oman käden oikeutta, vaan uskoi siihen, että Herra sotii hänen puolestaan, jos hän vain etsisi Jumalan tahtoa. Daavid on meille esimerkki hyvästä uskon asenteesta. Tällainen asenne on tila, jossa usko saa vaikuttaa tai olla vaikuttamatta. Daavid oli jo nuorena päättänyt seurata Herraa. Hänen suurin vahvuutensa oli juuri hänen asenteensa. Kun häntä kiusattiin ja pilkattiin, hänen asenteensa oli, pilkatkoon jos tahtovat, en anna sen murtaa itseäni. Ehkä Jumala on lähettänyt nämä pilkkaajat koettelemaan uskoani. Daavidin asenteen kautta usko pääsi vaikuttamaan hänessä tekoja. Meille sen sijaan käy usein huonosti, kun olosuhteet kääntyvät meitä vastaan. Mitä sinä tekisit, jos suuri rosvojoukko veisi perheesi? Vaipuisitko epätoivoon? Daavid lähti ajamaan rosvojoukkoa takaa. Daavid oli ymmärtänyt, että hän on pieni, mutta Jumala on suuri. Kun rosvojoukko sieppasi hänen perheensä, hän ymmärsi olla antamatta periksi. Itsessään hän ei pystyisi voittamaan suurta vihollista, mutta hänen asenteensa oli, Jumalan avulla minä hyökkään rosvojoukkoa vastaan. Tämä asenne sisältää uskon salaisuuden. Jumalan avulla minä kykenen mahdottomaan. Daavidin elämässä se toi suuren voiton. Juuri Daavid kukisti Goljatin, jättiläiskokoisen vihollisen. Silloin kun Daavidin sydämessä oleva asenne salli Jumalan antaman uskon ylittää realiteetit. Pystyisikö sinä ajattelemaan suuren tappion äärellä? Jumalan avulla minä selvitän tämän tilanteen. Jumalani avulla minä en anna periksi enkä vaivu epätoivoon. Ongelma, joka usein pidättelee meitä, on vääränlainen asenteemme ja itsetuntomme. Ajattelemme, minä en pysty mihinkään, olen vain kurja mato tämän maailman ahjoissa ja Jumala on kaukana minusta. Onko tämä raamatullinen asenne? Onko tämä nöyryyttä? Ei totisesti ole. Jos asennemaailmamme on tämä, saatamme seuraavaksi sortua ajattelemaan. En taida edes pelastua, niin kurja ja mitätön olen. Kavahda tätä. Se on saatanan myrkkyä, epäuskoa uskonnollisuuden kaavussa. Tunnetko sinä silloin edes Jumalaasi? Miten Job pystyi sanomaan usein siteeratut sanansa silloin, kun hänen lapsensa kuolivat, sen sijaan, että olisi vaipunut epäuskoon? Hänen asenteensa oli, Herra antoi ja Herra otti, kiitetty olkoon Herran nimi. Job pystyi sanomaan näin, koska hän tunsi Jumalan. Hän tiesi, että Jumala on hyvä ja hänessä ei ole pimeyttä. Job tiesi, että vaikka hän ei juuri nyt ymmärtänyt kaikkea, Jumalan tahtoini suunnitelmaan pystyy kyllä luottamaan. Jobin asenne mahdollisti uskon näkökulman katastrofin keskellä. Hän tiesi, kuka Jumala on, ja koettelemusten jälkeen hänen uskonsa vahvistui entisestään. Tiedätkö sinä, kuka Jumala on? Tiedätkö todella? Jos menettäisit läheisesi, pystytkö sanomaan, Herra antoi, Herra otti, kiitetty olkoon Herran nimi?
Mikä sitten on raamatullinen asenne ja minkälainen on Jumalan antama itsetunto? Tiivistetysti voimme löytää sen Filippiläiskirjeestä. Kaikki minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Jos pystyt ajattelemaan näin, epäusko väistyy sydämestäsi ja Jumalan todellinen nöyryys, joka on Jumalalle antautumista ja Jumalan tahdon tekemistä, saa vaikuttaa uskon asennetta sinussa. Kaikki sinä voit hänessä. Mitä puuttuu sanasta kaikki? Ei mitään. Se käsittää todella kaiken. Kaikki menetykset, kaikki vaikeudet, kaikki kiusaukset, kaikki. Kaikista sinä selviät Jumalan avulla, joka sinua vahvistaa. Kumpi sinun asenteesi on? Minä en voi mitään vai kaikki minä voin hänessä? Sano Herrallesi tänään. Minä haluan nähdä sinut, Jeesus Kristus, sellaisena kuin sinä olet. Muuten uskoni on pohjaa vailla. Haluan oppia tuntemaan sinut niin syvällisesti, että voin sydämen uskolla sanoa. Kaikki minä voin sinussa, rakas Jeesus, sinä vahvistat minua. Kaikki minä voin sinussa. Sinun avullasi ryntään yli ongelmien muurien. Sinun avullasi otan ryöstetyt asiat takaisin. Sinun avullasi.